Ja meillä on täällä myöskin tapahtuman suojelija, kunnallisneuvos Pertti Sankilampi, joka on mies paikallaan puhumassa vammaisuuden puolesta tai vammaisuuden mukana eläneenä. Ja hän on voittanut omalla urheilija-aktiiviurallaan vammaisurheilijana vuosia 1976 ja 1990 välillä 29 arvokisamitalia, joista 14 on kultaista. Tervetuloa Pertti Sankilampi. Olet saavuttanut urallasi paljon niin urheilijana kuin myöhemminkin työelämässä. Mistä se kaikki rohkeus aikanaan kumpusi, että et pitänyt tätä vammaa esteenä? Kyllähän se tulee ihan syntymälahjasta saatuna tämmöisenä optimistisena luonteenlaatuna ja uskoo aina parempaan ja uskoo siihen, että tahdon voima on se, joka liittyy tähän optimistisuuteen ja luonteenpiirteeseen. Se on kantanut sitten kaikki niiden vastoinkäymisten ohi. Ja tietenkin se lapsena saatu liikunnan kiinni, joka on kantanut koko elämän kaaren. Se on erittäin tärkeä asia. Ja tietenkin siinä kaivataan sitä tiettyä yhtä sanaa, jota ei ole kenelläkään muulla sanastossa kuin Suomessa, ja se on tämä sisu. Kyllä, ehdottomasti. Tietysti aina kun saa sen vamman ja se estää monia asioita, mutta tietyllä sisulla ja sinnillä siitä pääsee yli niin henkisesti kuin sitten myöskin fyysisesti. Kyllä, ja se on todella, niin kuin viittaan tuohon, vaikka tuommoinen raju vammautuminen, niin kuin mikä mullakin tapahtui tuon vaikean sairauden kautta, niin siinä vaiheessa ei niin usko horjunut niin liikuntaa kohtaan. Menetin silloin 50 vuotta sitten tuon jalkani ja 3 kuukautta olin pois suksilta ja vielä samalla lumilla palasin sen harrastuksen pariin. Se on erittäin tärkeää. Olipa mistä harrastuksesta tahansa, kulttuurista, liikunnasta tai ihan mistä tahansa. Kun pystyy palaamaan sitten sen rajun tilanteen jälkeen niin harrastuksien pariin, niin se on erittäin tärkeää. Ja unohtamatta sitä yhdistyksiä ja kanssaihmisten antamaa voimaa. Juuri näinhän se on. Kiitoksia. Arvoisat juhlivan hallituksen puheenjohtajat, jäsenet, hyvät yhteistyökumppanit, hyvät ystävät. Olemme kokoontuneet tänne Oulun Rotuaarille juhlimaan 125 vuotta tehtyä työtä pohjoissuomalaisten vammaisten ja nuorten hyväksi. Monet meistä muistavat amerikkalaisen ihmisoikeustaistelijan Martin Luther Kingin Capitol Kukkulalla 1961 pitämästänsä puheesta I have a dream. Minulla on unelma. On muodostunut symboli paremman huomisen toivosta. Puheessaan Martin Luther King toivoi näkevänsä yhteiskunnan, jossa vallitsee tasa-arvo, solidaarisuus ja jossa kaikilla yhteiskunnan jäsenillä on oikeus ja mahdollisuus ihmisarvoiseen elämään. Omat unelmansa paremmasta huomisesta olivat niilläkin ihmisillä, jotka päättivät perustaa Oulun raajarikkoisten lastenkotiyhdistyksen 17. helmikuuta 1891. Niin kuin tässä kuultiin, yhdistys perustettiin merikapteeni Paimon Benny Braxenin johdolla. Hän toimikin yli 20 vuotta yhdistyksen puheenjohtajana. Lastenkotia kutsuttiin Rikkolaksi, jossa pidettiin kotikoulu. Oppilaat olivat raajarikkoisia pohjoissuomalaisia lapsia. Toiminnan alussa oli muuten rahasta. Avuksi tuli oululainen tehtailijan vaimo Leventina Åström, joka lahjoitti huomattavan rahasumman. Lisäksi lahjoituksia on kertynyt vuosikymmenien aikana yrityksiltä, yhteisöiltä ja yksityisiltä henkilöiltä, joista sitten vuonna 1973 tukiyhdistyksen perustetun nyt juhlivan nuorten vammaisten tukisäätiön varallisuus on koostunut. Tutustuttuani yhdistyksen säätiön historiaan
sen eri vaiheisiin ja aikaansaannokseen perustymista tähän päivään, tulokset ovat huikaiset, niin toiminnallisesti kuin taloudellisesti. Se on ollut juuri sitä toimintaa, mikä oli Venny Braxenin alkuperäinen ajatus, tarkoitus ja unelma 125 vuotta sitten. Tarkoituksena auttaa ja tukea taloudellisesti ja henkisesti niitä kehityskelpoisia lapsia ja nuoria heidän esioppivelvollisuus- ja ammatin valmistumisvaiheessa. Omassa 50-vuotisessa työhistoriassani olen toiminut lähes 40 vuotta tavalla tai toisella vammaisten ihmisten parissa. Toiminnanjohtajana Oulun Invalidiyhdistyksessä ja johtajana hyvinvointipalveluja tuottavassa Oulun Rehapoliksessa, josta eläköidyin 67-vuotis syntymäpäivänä 4 vuotta sitten. Minulle nyt juhliva säätiö on ollut tuttavallisesti Lohipadon koulu, jossa olen saanut vierailla ja keskustella oppilaiden kanssa muun muassa liikunnasta ja vammaisurheilusta. Pitkäaikainen koulunjohtaja ja säätiön hallituksen puheenjohtaja, opetusneuvos Antti Simujoki on elämäntyöllään tehnyt minun lähtemättömän vaikutuksia ja kunnioituksia. Pentti Murto oli pitkäaikainen ystäväni aina hänen kuolemansa saakka. Nyt ajatukseni pysähtyvät hetkessä. Pentti oli oululainen tutkija, kasvatustieteiden lisensiaatti ja kirjailija, runoilija, CP-vammainen sisukkuuden perivuori. Eväät opintielle hän sai Lohipadon koulussa. Kirjassaan Kekkoslapsi Pentti kirjoittaa: olen kokenut fyysisen kehittymisen hitauden, mutta myös kuntoutumisen voiman. Olen selvinnyt eteenpäin elämässä, joka on tapahtunut paitsi oman uskon ja peräänantamattoman tahdon hujuudella, kuin myös vanhempieni, koulun, kuntoutuksen ja vammaisjärjestöjen suosiolla myötävaikutuksella. Pentti Murron muistorahasto, jota ylläpitää Nuorten vammaisten tukisäätiö, tukee Pohjois-Suomesta kotoisin olevien CP-vammaisten nuorten opiskelua sekä taide- että kulttuuriharrastuksia. Tuosta edellä lukemastani Pentin tekstissä meistä jokainen, jolla on kokemuksia vammaisuudesta tai vammautumisesta, voimme löytää itsemme. Tunteenomaisesti minä myös löydän itseni, kun nuorena urheilijan alkuna sairastuin luusyöpään, menetin vasemman jalkani, unelmani olympiakulasta oli särkynyt. Mutta liekki urheilun ja olympiakulan suhteen ei sammunut, paranin. Eväät selviytymiselle olivat aivan samanlaiset, kuten tuossa ystäväni Pentin vahvassa tekstissä. Viikko sitten päättyvät Riossa paralympialaiset. Huikea näyteikkuna siihen, mihin kaikkeen ja minkälaisiin tuloksiin voi päästä, kun on uskoa ja tahdon lujuutta. Sinivalkoinen Suomen joukkue edusti ensi vuonna täyttävää 100-vuotiasta itsenäistä isänmaatamme tyylikkäässä. Marjana Heikkinen toi hopeaa, Henry Manni pronssia, joka on täällä. Ja viimeisenä kisapäivänä Leo-Pekka Tähti voitti kultaa. Siniristilippu nousi salkoon maamelaulun soidessa. Tuolla hetkellä kotikatsomossani Kempeleessä muistot palasivat omiin saavutuksiini, jotka toteutuivat. Sain edustaa Suomea 4 talviparalympialaisissa. Näin toteutui myös nuoruuden unelmani olympiakullassa. Hyvät ystävät, ainoastaan unelmat ovat tulevaisuutta. Kaikki muu on eilispäivää ja paikalleen pysähtymistä. Yhteiset unelmat ja yhdessä tehty työ on se vahvuus, mitä nuorten vammaisen tukisäätiön toiminta tänään on. Mainittakoon, että säätiö tukee myös liikuntavammaisten lasten ja nuorten liikuntaharrastuksia myöntämällä avustuksia apuvälineisiin ja kilpailumatkoihin. Meillä jokaisella on unelmia, mutta yhdessä meillä on mahdollisuus tehdä niistä totta.
Mitä eräässä laulussa sanottiinkaan, kaikki me halutaan elää täyttä elämää. Ilman ystävää ei pärjää yksikään. Onneksi kenenkään ei tarvitse pärjätä ilman ystävää. Kun katsoo täälläkin ympärille, ystäväsi ja yhteistyökumppanisi ja yhdistysväki ovat kokoontuneet tänne Rotulaarille. Juuri ystävät yhteen kokoontuminen on tämänkin 125 vuotta juhlavuotta viettävän nuorten vammaisten tukisäätiön kivijalka. Runokirjasta Peilimaassa vuodelta 1995. Runo ja vammaisuuden verhon takaa puhutteli minua. Haluan lukea tässä. Meren aamu on syntymä. Ilo huuhtoo paljasta maata. Se olen minä. Yön ranta itkee nuorta kuolemaa, kaikki menetyksiä. Syntymä ja kuolema toisiaan vasten kuin voimakkaat puut. Siinä välissä elämä. Tämän juhlavuoden kunniaksi järjestetyn tapahtuman suojelijana toivotan tukisäätiölle onnea ja jatkuvaa menestystä arvokkaassa työssänne ja teille kaikille toivotan kaikkea hyvää elämässä eteenpäin.